pitkä päivä, mutta nythän tää on ihan taas luksusta. No niin, tulee näin alkutekstit näin viimeiseltä päivältä Solmusjärven autiotuvalla. Miksi olen täällä? Reittihän piti mennä, tai lähdettiin Nellimistä, eli Piilolanpolun alkupäästä. Ja paluu tietysti sitten sinne, koska auto on siellä. Ja nyt olen täällä Solmusjärven autiotuvalla ja menossa kohti Sevettijärveä. Semmonen sekoilureissu, että loppu selvii sitten videolta. Ei muuta kuin katsomaan. Oi. Ja Nuottamajärven laavulla. On lämmin päivä. Nyt kyllä tää vesisateen voittaa. Koht sitten vähän lepäillään ja nyt otetaan tosta backraftin alle ja mennään tän Nuottamajärven yli tosta ja jatketaan sieltä sitten Valevaaraa kohti. Katsotaan mitä tää keli tekee, että onko liian optimistinen, mutta ei kai siinä muuta. Pikkuhiljaa eteenpäin. No niin, Vätsärissa ollaan. Tai en nyt tiedä tarkalleen missä se Vätsärin raja menee, mutta Nuottamajärven laavu jäi tonne taakse. Lähdin tästä backraftillä. Keli on mitä mainio. Ei aivan törkeen kuuma. 2,7 lupailee. Mutta ei anneta se haitata. Tarkoitus tosissaan tällä reissulla käydä katselemaan vähän poikkeuksellisesti jopa nähtävyyksiä. Katsotaan miten se onnistuu. Mutta Routasenkurulla olisi tarkoitus mennä. Tästä mennään nyt eka tän Nuottamajärven yli Valevaaralle. Ja siitä sitten rajaa pitkin kohti. Se on se Norjan puolen tupa, en nyt muista mikä sen nimi on. Ja sitten Rajapään tuvalle ja sieltä sitten Routasenkurulle. Ja sitten tullaan tänne Kessijärvelle takaisin jotain reittiä. No niin, Nuottamajärvi jää nyt taakse ja sitten lähdetään kohti Valevaaraa. Onpa hienon näköistä mettä. Naavaa vaikka kuinka paljon. Mikä parasta on pikkasen tää varjossa. 27 niin saa aika rauhakseen kyllä kävellä. On komeen näköistä.
Oi joo, oispa tämmöstä sinne Valevaaralle saakka. Hienon näköistä kyllä. Ja aika helppo kulkustakin. Sitä tässä lähinnä myös, että mä menen siis nyt vähän aikaa pohjoiseen tästä näin ja sitten mä käännän tonne itää kohden. Oi. Hienon näköistä, mutta on niin julmaton kuuma, että nyt mennään kompassisuunnalla kohti tuommoista lamparetta. Pakko saada pieni vesitankkaus. On komeen näköistä. On tämmöistä jykevää mäntymettä. Ja siis silleen helppo kulkusta, kun kova pohja. Toki tietysti mäkeä on, mutta onpas komea. Sitten vaan, että miten lähdet tuohon pääsee. Ei se olisi yhtään huono leiripaikka tääkään. Mut mennään sinne Vallevaaralle, kun se nyt oli suunnitelma. Sitten ollaan siinä rajan tuntumassa, niin siitä on hyvä jatkaa sitten pohjoiseen. Vähän meni suunnistus taas silloin mikkomaisesti. Ei pahasti pieleen, mutta vähän tuli matkaa, mutta katsotaan. Semmoista tää on. Hieno keli. Ei maha mitään. Oi, pikku lepi. On kyllä komeen näköistä. Kenen lie? Ei oo enää kuin selkäranka jäljellä. Siinä sitä on vähän pöyhitty tossa. Oisko tää kumminkin ihan poro? Todella matala järvi, mutta voi olla, että ei saa tarpeeksi pitkä.
Pienitkö jahvenia? On niin matala tää järvi jo, että pitäisi varmaan saada vähän pitemmältä tänne. Ai. Valenvaaralle päästi. Nyt kyllä vitsi. Olisiko kylmä lonkero? Vitsi se olisi kyllä kova. Oho! Katos perkele. Oi. Toimiskohan toi muuhunkin? Itse asiassa semmonen mukava ja kaunis nainen tähän juttuseuraksi. Ei se toimi. No. Täytyy tyytyä lonkeroon. Huomenta vaan. Tästä sitten tässä puuroa odotellessa, niin päivä näyttää jatkuva samanlaisena kuin eilenkin. Et lämmintä on ja kilometrejäkin on edessä jonkun verran. Eikä sen Norjan puolen autiotuvalle olisi nyt tarkoitus yrittää. Nyt en muista mikä sen nimi on, mutta siinä eli tuo Norjan rajaa tosta kuljetaan. Eli tässä nyt ollaan aika lähellä Piilolan polkuun. Piilolan polku on muutama kilsa tonne pohjoiseen. Eka siitä yli ja sitten rajaa vaan ylöspäin. Sieltä sitten jossain kohtaa tulee. Miltäs tuo mun puuro näyttää? Alkaako se olla puuroa? Katsotaan, kyllä tästä. Poikkeuksellisesti puuroa mukana ja sitten kun metästä löytyy hillaa ja mustikkaa, niin sit vielä kahvit tosta noin. Tää alkaa laittaa aamupala paketissa. Eli aamupalalle on joko puuroa tai mysliä. No niin, tähän lähtee tästä. Vaikka ei nyt mikään hillan superystävä olekaan, mutta kyllä sellainen mettäolosuhteisiin on hyvä. Nyt on taas komeen näköistä mettää. Todella jykävää mäntyä. Tosi hienoja keloja. Tää lähestyy sitä rajalinjaa tästä jostain. No niin, nyt tuli tähän rajalinjalle.
Ja sitähän on käytännössä niinku poroaita, mutta koska Norja on tuolla toisella puolella. Katsotaan, tässä meni ainakin vähän mönkkäriuraa, niin mennään hetki tätä. Ja Mikko, te reitin valinta. Miksi sinä voinut mennä ton mäen tolle puolelle ja tuolla metsässä? Se on semmonen 2.7 varmaan taas jo kohta. Kello on joku 11. Mutta tämähän se on rauhakseen kun menee, niin ei tässä koko päivä aikaa juotavaa. Niin kyllä se tästä. Mitähän tässä on käynyt? Tässä tietysti vähän suota. Mutta että siihen nostin sen tuohon puuhun jonkun lenkkarijään matkalle. En lähde kantamaan kyllä nyt täältä pois sitä. Toivottavasti rajavartiosta näkee sieltä tuo pois. Ei siitä jotenkin näytti vähän. En mä tänne ehkä ihan lenkkareilla lähtis, mutta totta kai kenkälaita nyt on aina. Sehän puhuttaa aina. Taitaa olla tuo Piilalan polun rajanylityspaikka tuolla idessä. Jokuhan varmaan miettii näitä mun reittivalintoja, että miksi mä en tullut Piilalan polkua tuohon. Se on se juttu just, että täälläkin mulla on oikeastaan se reitti nyt, tai reissu. Henkisesti alkoi siitä kohtaa, kun mä poistuin siitä Piilolan polulta siitä Nuottamajärven laavun kohdalla, eli siitä kun mä painelin sinne Nuottamajärven yli. Et näin se menee. Nyt joudutaan tää suovissiin tässä kiertämään, mutta katsotaan mihin mönkkäriuna menee. Niin. Mut jos nyt reittisuuntaan menee about silleen kun on suunnitellut, niin mä tuun sitten kyllä kävelemään ton Piilalan polun sitten tavallaan viimeisenä pitkänä kävelypäivänä. Eikä silloin kun mä tuun sieltä tuolla takaisinpäin, eli ajatus olisi ehkä mennä sen Pikku Taimenjärvelle yöksi ja siitä sitten kävellä Kessijärvelle, josta on sitten pari kilsaa autolla. Näin se niinku tää mun reittisuunta on etenee, mutta sitähän ei tiedä, että mikä se todellisuus sitten on. Että nyt sit vaan, että kuinka märkä toi on. Tosta ei ehkä vielä päästä yli. Mutta vähän vielä tänne päin. Tämähän tuli helposti tästä. Suht kuiva suoni. En tiedä näkyykö, mutta joku isompi haukka siellä pyörii. Tää ihan villiinti tää. En tiedä näkyykö, mutta tai kuuluuko. Mä en tiedä onko tää nyt se piekana sitten vai. Tuli välillä ihan lähellekin tuohon. Ja onko sen poikanen sitten jossain tässä lähellä. Ei se nyt tule. Nyt se on tuo taivaalla. Joo, mä jatkan tätä rajalinjaa tohon. Tässä pitäisi olla uimapaikka.
Siinä olisi pikkasen kipuamista sitten. Voi olla, että pari suklaapatukkataukoa pitää ottaa. Keli on sama. 25-27. Rauhakseltaan mennään. 3 kilsaa ja tauko. Tässä olikin vähän isommat peijaiset. Kohan tää on ihan hirvi. Tässä vissiin jo tovi on näistä karkeloista, että aikamoinen. Ei siihen paljon jää jäljelle. Tommoset, tossa on joku poskihampaa näkyy tossa ja sitten on enemmän tota selkärankaa. Aikamoinen. Löytyy vähän tämmöstä kivikkoa nyt. En tiedä onko keli muuttumassa, vähän alkoi tuulemaan, niin tietysti todella hyvä se tuuli, mutta se tietysti taitaa olla taas niinku ennusteissa siinä, että parin päivää ei ole nyt ennusteita katsottu, niin se on aina, että kohta tää on niin kuumaa, niin se ukkosen läväyttää jonnekin sinne, niin se olisi kiva tietää, että vähän, että minne se, milloin ne osas varautua siihen, mutta se nyt on, niinhän se viime kevätsarireissulla meni. Tiesin, että se ukkonen on tulossa, mutta sitten se päivä oli semmonen, että se oli tämmöistä hellettä. Ja sitten se 2 aikaa yöllä se lävähti päälle. Tuli vähän silleen yllättäen. Se ei päivällä sitä yhtään ilmoitellut, että tänään ukkoskeli. Mutta eipä se mitään, se on sitten. Sitten ollaan jossain, kun se tulee. Täytyy hyödyntää kaikki tämmöiset pikku virtavesialueet, kun nyt on aika lämpimät vedet kyllä, niin ihan järvivesiä mä en oo uskaltanut ihan niin juoda, että aina tämmöistä virtakohdasta on hyvä, parempi ottaa, jotenkin turvallisempi. Heti paljon viileämpää tää vesi. Pitkä on raja. Tähän täytyy jostain ihan oman ikäinen. Taitaa olla jo lähellä. Kauas on pitkä matka. Aikamoiseen kivikkoon joutuu. Ei se auta muu kuin luovia läpi. Mitä nyt hirveä pätkä tässä pitäisi olla, mutta on tässä tätä pomppimista. Näitä kivikoitahan tää riittää, mutta sen verran tämmönen pieni, niin mennään tästä. Ei lähdetä kiertämään kumminkaan. Vaikka toisaalta pienen kivikonhan kiertäisi helposti, mutta tää on aika nopea pompittu yli tästä.
Oho. Just näin. Ainakin joku osa näistä liikkuu, niin se on vähän. Noin. Easy peasy. Rajapäätä lähestytään. No, rajapäällä ollaan. Saatiin pikku lisämausta tähän sitten. Onneksi oli ton verran lyhyt matka. Oi perkele. Näinkin voi käydä. Huomasin tossa kun menin tää aidan ali tossa, sanotaan kilsa eteenpäin, että tuu kamera. Ja se on saatana. No mulla tossa noin. Niinku normaalisti. Sen verran on ottanut oksaa kiinni, että se on jäänyt tohon roikkuun. Meinasin jo, että nyt pitää vetää tähän näin. Yötään, että tulee niin pitkä paluumatka, mutta kyllä tästä nyt vielä selvitään tonne mä, että tässä on vaan suon ylitys edes. Siinä mä sen huomasin, kun mä aloin mennä tän aidan alle, niin huomasin yhtäkkiä, että tossa ei oo kameraa tossa pussissa. Sitten mä oon kelassa, että ei se niinku voi kävelessä tippua tosta. Mitäköhän se voi olla? Mä kyllä yleensä tungen jopa tonne sisälle ton käsiremmin tosta, mutta nyt en ollut näköjään tunke. Tämmöstä tänään. Nyt vähän koetellaan. Vetäisin tonne suohonkin vielä sitten loppumetreille. Silleen. Ai. Nyt tekis mieli olla siellä tuvalla. Toivottavasti siellä ei oo porukkaa. Oli paha setti. Nyt päästiin tänne. Mä siis kävin tosissaan Vyötäröön saakka. En tiedä näkyykö ne. Vyötäröön saakka. Ja sitten loppupätkällä tuossa suossa. Ja nyt sit uimaa. Oi vitsi, olipahan päivä. Nyt tänne on päästy. Mikäs tän paikan nimi on, mä vieläkään muista. Felmanskoja. Tai joku semmonen. Oi helvetti mikä päivä. Eikä se kamera-episodi siinä. Sitten kävin vielä tuossa Vyötärön myöten suossa, niin sille. Tulipahan sekin kokeiltua. Siinä on just semmonen innoittava, että voi päästä yli. Mä nyt aika paljon suolla kävellen, niin mä tunnistaa ne kohdat ja mä ajattelin, että kokeilin eka siitä ja upotti kyllä liikaa. Sitten mä ajattelin, että niin otin vähän pitemmälle. Kokeilin uudestaan, niin että nyt mennään sitten niin yli, vauhdilla yli ja siihen sitten alkoi uppoa ja sitten ollaan Vyötärön myötä. No ei siinä muuta. Siinä pitää ottaa pieni rauha. Sitten vaan kammeta itsensä siihen tai ylävartaloon eka siihen suon päälle ja sitten vasta alkaa jalkoin nostaa. Hyvin sieltä tultiin. Ei tarvinnut rinkkaa heittää sellaista, et en tiedä. Ei nyt oltu vielä lähelläkään. Semmonen episodi sitten vielä tohon loppuun, että
Kävin just peseen housut tuolla, toivottavasti ehtii huomiseksi kuivua. Sitten alkoi ukkonen jytisee tossa, ei tullut kyllä tähän, näin meni ohi vaan. Että kello on nyt 9:15, mä oon tässä ehkä puoli tuntia ollut. Tappanut kaikki hyttyset mitä täällä on, mut sillä. Pitkä päivä oli ja sitten noin loppuepisodit vielä tohon noin. Voi olla, että oli vähän liian optimistinen se. No toi kieli teki sen, että sitten tuli vielä rankemmin mitä se nyt oli jo paperillakin. Että mutta no vielä ollaan ihan suunnitelmassa, että huominen olisi sitten vielä pitkä päivä, jos sinne Rajapään autiotuolle pääsis. Mutta nyt nukutaan tää yö tässä näin ja yritetään kerää voimia huomiseen. Alkaa menee vähän näillä keleillä voi vähän tämmöisessä pehmoisessa, mutta onpa ainakin niinku helposti levittyvä. Saa pikku ukkonenkin tuossa ilmoitteli, että tää olikin sen verran nettiyhteyttä, niin pystyi tuossa vähän tarkistelemaan. Niin huomiseksi oli vähän jotain ukkosta ja ehkä saadaan pieni vesisadekin jossain kohtaa. On tää ollut kyllä todella lämmintä toi. Semmosta, siis se on ollut varmaan 2-5-7 niin koko ajan. Että ja aurinko paistaa pilvettömät taivaalta. Ja vaikka kävelee metän puolella, niin ei se nyt sinänsä mitään siellä nyt loppupeleissä hirveästi auta, että hyttyisiä vähän enemmän silloin. Mutta aikahan päivä. Nyt alkaa pikkuhiljaa varmaan puusse tippuu, niin katsotaan ketä tää on viimeksi ollut. Nyt on 26. Täällä on just itse asiassa 24. Viime yönä on ollut joku tää jo. Huomenta. En muista mikä tää Folvansaskoijalta herätty. Olipahan kuuma yö nukkua tuvassa. Se on tän reissun teema nyt. Tosin tänään vissiin voi olla jopa, että tulee ukkosta. Ja vettäkin ehkä, niin saadaan vähän ilmaa viileämmäksi. Mutta tässä aamupalalla ja ihmettelen, että kun täällähän on, että tuvillehan ei mitään ruokaa saa jättää. Niin täällä on kaikki mahdollinen. Tää on siis ihan perunoita joku jättänyt. Mutta täällä on riisiä, kaurahiutaleita, totta kai suolat, pippurit, sokerit. Sanoisinkin vähintäänkin, että erikoista, mutta näin Norjassa. Täällä olikin tää poroaidassa olikin tämmönen ihan niinku paikka mistä pääsee läpi. Ihan sattumalta tulin oikealle kohdalle. Nyt mennään vähän varauksella suoylityksiin. No ainakin se on kalibroitu tää mun. Mistä pääsee ja mistä ei. Tosta pitäis päästä. Täällä on aina sitä vittumaisinta suotyyppiä. Tästä ei tiedä. Tuommoinen heinäsuo, missä on vettä hyvin päällä, niin se kantaa tosi nätisti. Sitten kun se menee tällaiseen mudalle,
Ja sitten tästä ei oikeasti tiedä. Mutta tästä on onneksi ehkä joku muukin mennyt, niin tuossa on puita sopivasti, kantoa, kiviä. Ja tästä päästään. Kunhan tää ensimmäinen tukki on semmonen, mikä kantaa. No niin, sit vaan mennään. Tää on taas tätä näette. No niin. Mut joo, jos se olisi siinä ne mulaukset tältä reissulta. Eikä nyt mennään kohti Rajapään tupaa. Ukkosta karkuun. Mut katsotaan, päästäänkö sinne vaan, ottaako ukkonen mut kiinni. Sehän sitten pikku kesäsäde yllätti. Oikeastaan ei haittaa yhtään, on ollut niin kuuma. Niin tää on ihana vilvoittava tämmönen, jos tää tiputtais vähän lämpötilaa. Täällä lähtee tästä liikkeelle pikku sade, mutta se vaan vilvoittaa kivasti. Niin ei haittaa, että suojasin vaan kamerat, niin ei muuta kuin liikkeelle. Tää alkaa menee ihan vitsiksi. Nyt haetaan sitten karttaa. Voi perkele. Tähän meni nyt mielenkiintoiseksi. Tässä mulla on varmasti kartta ollut. Koska mä tarkistin ton helvetin rajapyykin numero. Täytyy vähän miettiä, että mitä mä teen sit, jos mä en löydä sitä karttaa. Tää loppuosassa oikeastaan on vasta sitä, mitä mä tarviin karttaa. Karttaa ei koskaan löytynyt. Olen tässä ruokatauolla ja uimatauolla tässä. Tuin tähän Norjan puolelle. Tässä on oikein kiva tämmönen lahdukka. Pidin tässä vähän pidemmän tauon muutenkin. Täytyy vähän miettiä, että mikä on tässä. Ainakin tuonne Rajapäälle nyt jatkan vielä. Ja ukkonen sieltä vähän välillä jytistä ja muistuttelee, mutta ei se ainakaan vielä ole tässä. Ei vielä ainakaan noussut päälle. Että. Mut voi olla, että joutuu ottaa sen plan B:n. Ilman karttaa täällä ei oikein mennä. Että. Mut siitä sitten myöhemmin. Mutta ainakin Rajapäälle nyt mennään sitten. Mä mietin tässä, että olisiko sit vaihtoehto, että menis Sevettijärvelle. Mun mielestä sinne menee polkuja paremmin. Niin sit mun pitää vaan Sevettijärvet päästä sinne Nellimiin, kun auto on siellä. Mun täytyy vähän tutkia karttaa, että ihan pelkää kännykällä ei voi kumminkaan vetää tuolla. Sen takia joutuu kyllä nyt miettiä oikeesti plan B:tä. Tämmösiä nää on joskus. Kun pitää turata, niin pitää turata. Vähän harmittaa, mutta tätä tää välillä on. Pientä reissusuunnitelma. Ennen kuin lähdetään kiipeä tonne, niin otetaan pieni lepi jaloille ja mennään tästä yli.
Sitten vaan rinkka irti ja vene tyhjäksi. Ja matka jatkuu. Ukkonen tuo ikävästi jytisee, että välillä vähän, mutta on vähän sen näköisiä pilviä, että mä oon nyt menossa sinne korkeammalle kohdalle tietysti just nyt, niin täytyy kokeilla, jos olisi vähän nettiä vielä, niin katsois vähän säätiedotusta, että onko se menossa vai tulossa vai miten tää menee. Nyt on vähän maisemaakin. Olen tässä Surnupään aikaisemmalla, sillä ei ollut nimeä tällä kalliolla. Niin tuolla sataa. Vai se tuossa tänne päin. Katsotaan, vähän näyttää, että taitaa tulla. Ei muuta kuin kamat kantoon. Perkele. Se on kyllä tuo Surnun takana. Vähän jytisee. Mutta tosissaan mä luulen, että mun suunnitelma on nyt, että mä en lähde sinne Rajapään tuvalle edes yrittää. Tästä on joku, en muista monta kilsaa, mutta mä luulen, että mä menen tuohon Surnujärven rantaan ja sitten ehkä hyppään siitä backraftia ja menen jonkun matkaa backraftilla ja sitten katon sieltä jonkun hyvän leiripaikan. Mä luulen, että tämmönen on nyt tämän päivän suunnitelma. Kello on jotain 6, ettei tässä nyt kiire ole sinällään, mutta on ollut raskas päivä, niin mä luulen, että se on nyt ihan hyvä pläni. Saataan miettiä sitä plan B:tä, miten tästä päästään pois. Jes, siellä se on. On ollut hikinen urakka kyllä. Ai että. Ai että. Mahtava. Nyt kun pääsis vielä alas tuohonkin ranta. Tässä sitten nilkat poikki. Pyörien alas. Ihana vielä täysin tyyni järvi. Ei tarvii jännittää aaltoja siis. Oi vitsi, tää on jännä näköinen. Sitten ei muuta kuin backrafti tulille ja lähdetään tykittää tonne. Vau. Ai vesille päästi. Onpa ollut pitkä päivä, mutta nythän tää on ihan taas luksusta. Kello on jotain 10:30 suunnilleen illalla ja täällä sitä mennään. Aivan Tyynijärvi ja ukkonen painanut jonnekin, on tuo vähän tuommoista pilveä vielä, mutta Surnujärvellä tosissaan ollaan ja tarkoitus mennä siihen
Mikäs toi on tommonen kapea osio tuolla ihan tavallaan sinne niinku tulla sit sinne rajapäätä vähän niinku täältä alakautta koukkaamalla, mutta en mä sinne rajapäälle nyt oo todennäköisesti tällä reissulla sitten menossa ollenkaan, mutta tässä on nyt tosi ongelma, siis tossa kun mä oon nyt vaan kännykän varassa, niin mä en oikein tykkää siitä, että siinä on niin isot riskit tätä pelkällä kännykällä, niin pakko tehdä semmonen. Nyt mietin sitä Sevettijärven suuntaan nyt sitten, että kun mun mielestä sinne menee polkuja, mutta mä en ole vielä tarkistanut niitä, mutta sinne ehkä vähän lyhenee tää, tai tavallaan jos siitä löytyy se hyvä reitti sinne Sevettijärvelle, niin eihän mun sitten siinä kiire tietenkään ole päästä. Sitten mun pitää tietysti sieltä päästä sinne Nellimiin jollain. Ja nyt otetaan, että sinne ainakin Ivaloon pääsee bussilla ja sitten... No ei, tää nyt on tämmöstä arvailua sitten, että miten tää menee. Vähän tämmönen. Mut nyt on siisti, nyt on hieno keli. Aivan tyyni järviä. Näitten fiilisten takia tänne sit kumminkin tullaan. Oi, huomenta. Tää on ehkä riippari yksi kanssa parhaita juttuja. Täältä ei vaan millään maalta nousta. Varsinkin tälle kesäkeleillä, niin telttahan tulee tosi nopeasti kuumaksi. Täällä ei kyllä toi väliä toi tarppi, niin tää vois vaan olla ja olla. Kyllä on pakko lähteä tuohon aamupalan tekoon. Kahvinkeittoon. Sitten lähdetään kohti Routasen kurua. Katsotaan päästäkö tänään jo sinne, mutta ehkä vähän viilenty. Nyt toi pieni ukkonen tossa, niin tää on vähän viilentynyt nää keitit. Ihan miellyttävät. Liikkeellä ollaan taas lujapuoli järveä kohti tässä tänään ja sieltä sitten eteenpäin. Joo, en tiedä pitäisikö tässä jo semmosen, mikä sen InReach, mitä nyt monella on näkynytkin niitä satelliittisysteemejä, eli no ei sit tietenkään kartan hävittämistä, se nyt on tyhmä juttu, mutta semmoista sattuu. Siitä lähinnähän se oli siinä, että mulla on semmonen magneettiklipsi. Se on tosi näppärä, sen saa irti siitä hyvin. Ja alkuun matkasta mä pidinkin sitä siinä niinku, sit vielä niinku kameraremmissä kiinni tavallaan, eikä vaikka se magneetti irtoskin, niin se jää siihen roikkumaan sitten siihen
No sit se alkoi ärsyttää siinä, häiritsee. Selityksiä. Tyhmyyttä. Mutta alkoi häiritsee siinä, sit se magneetti on tosi voimakas, se pitää hyvin kyllä. Mutta totta kai kun se johonkin puuhun ja oksan irtoahan siitä, mutta se ei irronnut koskaan, niin sit mä otin sen ja sit kameraremmista pois. Ja no sit mä luulen, että mä menin semmosen, en mä löytänyt sitä sitten enää, mutta siis mä menin vähän semmosen pusikon läpi ja ainut paikka, mistä mä tuli mieleen, että se olisi voinut jäädä siihen, mutta ei se. Et sit mä kävelin sinne saakka takas, missä mä tiesin, että mä oon kattonut karttaa. Siinä on semmonen noita rajatolppia. Mä tarkistin sit rajatolpalta, että missä kohtaa mä oon menossa, kun mä kuulin kumminkin aika paljon sitä poroaitaa pitkin, eihän mä sitä karttaa tarvinnut. Niin sit mä tarkistin aina siitä, että missä kohtaa mä menossa. Ja niin sit mä kävelin sinne saakka takas, kun mä tiesin, että siinä mä oon, mutta en mä sitä reittiä enää, kun mä kävin kumminkin välillä metän puolella ja välillä tuin siihen takas siihen, että mistä nyt oli paras kulkea. Niin sehän siinä nyt oli sitten, että en mä sitä samaa reittiä millään sitten löytänyt enää, että mitä mä oon tullut. Niin se meni siinä sitten. Eikä nyt mulla on siis pläni on se, että kun puhelimeen mennään, niin mä pidän ihan minimissään 50 pinnaa koko ajan puhelimessa latausta. Ja mulla on vielä virtapankkeja jäljellä, niin mä pystyn sen tekemään sitten. Et kamerat ladataan sitten vasta, kun on vähintään se 50% akussa tai tuossa puhelimessa. Ja kyllä mä nyt päättänyt sen, että mä menen sen Sevettijärven kautta. Sinne on kuitenkin mun mielestä 20 kilsaa matkaa, niin se on, mä pystyn menemään Backraftilla aika lähelle sinne ja sitten mä yritän löytää sieltä sen polun, tai sittenhän sitä voi mennä kännykällä ja sen loppupätkän siitä. Tai kompassisuunnalla, ihan miten nyt haluu sitten. Mutta tämmöisellä suunnitelmalla nyt sitten. No niin, välillä vähän kantohommia. Tässä on pikku siirtymä tuohon. Mikäs se nyt olikaan? Lujapuolijärvi, niinkö se on? Muutama 100 metriä, tässä näyttää olla aika hyvä polkukin tonne. Niin tätä on varmasti muutkin käyttäneet. En ottanut ilmoja pois tästä raftista vaan Nää ihan kantamolle. Ruokatauko. Tai se luja puujärvi vai mikä? Joku lujajärvi tässä. Joku se yrittää mulle kertoa nyt, että lähden nyt oikeasti pois sieltä. Nyt on Backraftissa reikä. Tai 2. Vai. No ne on tosi pieniä reikiä, mutta mä luulen, että mä yritän tehdä semmosen ihan vaan semmosen liimapaikkauksen niihin nyt, mulla on se pikku paikkasetti mukana, niin. Mut semmosia. Tänään syödään riisiä ja kanaa. Ja sitten on tommonen suurustettu kana, lämmin kuppi. Oli aika hyvä setti. Söin jo yhden tommosen. Mulla on kuivattua kanaa ja kuivattua jauhelihaa ja sitten on ollut vähän
sitä semmoista ilmakuivattua salamia, kun se nyt oli. Se oli itse asiassa tosi hyvä, nopea tehdä. Riisiä, nuudelia ja perunamuussia kyytipojaksi. Karut on maisemat. Ollaan menossa tonne Kalatonjärveä kohti. Näitä. Hienon näköistä on kyllä jo. Ihan jylhää maisema. Pääseekö tosta alas? Ei pääse, mennään ylös. No. Tää jytisee taas. Kässet on nousemassa. No, pitääpäs pistää vähän vauhtia, että päästään täältä ylhäältä pois. Aikamoista tämmöistä kanyonista toiseen menoa, että näkyy on kuin Mordorissa. On tää komeet. On sitä porotkin mennyt, niin kyllä minäkin siitä pääsen. Kenkä pitää, niin joo. Ei tää oo pahakaan. Taidan jäädäkin tänään Ristijärvelle yöksi. Muistan, että joku oli laittanut siitä. Siinä oli ihan hyvä riipparimesta ja otetaan tänään vähän tämmönen kumminkin vähän kevyempi päivä, että kalastellaan vähän ja ladataan vähän akkuja. Ja mennään sitten varmaan huomenna sinne, tai huomenna mennään sitten käymään siellä Surnulla. Ei Surnulla kuin Routasen kurulla. Siinä on nyt Kalaton. Tässä menetään pikkukaistalle. Mistä pääsee tästä välistä. Ainakin pitäisi päästä.
On tässä niin paljon ravattu, että eiköhän tästä pääse. Porot tietää, mistä mennään, hirvet. Niitä kun seurailee, niin yleensä menee ihan hyvin. On kyllä komeen näköistä. Kyllä Vätsäri on niinku, on kyllä monipuolinen erämaa-alue. Tuo Nellimin pääty, eteläpääty on semmoista tosi nättiä metsää, mäntymettää. Sitten kun aletaan lähestyä tätä Ylänköä, niin sit menee aika karuksi. Hienon näköistä. Kyllä tää kelpaa lompsotella. Tää oli nyt erittäin hyvä oikeastaan nyt, kun tämähän on tää Plan B-vaihtoehto. Niin tää Plan B oli kyllä nyt oikeasti aika helkati hyvä vaihtoehto. Tästähän voi tulla vielä ihan reissu. Tuolta jostain tultu. On siinä kive. Tästä saa jotain käsitystä, että miksi tää on tämmönen. Joku sanoo tätä kivierämaaksi. Kyllä sitä on sitä murkulaa siinä. Huhhuh. Oho. Ja just sanoin, että taimen tuli ihan tuohon rantsuun, mutta aika komea ukkonenkin. Mikähän tää on? Taimen. Pieni taimen. Pieni taimen, mutta nätti pieni taimen, mutta päästään pois. Voi tulla vielä raju yö tosta, jos se tuohon nyt nousee toi ukkonen.
Katsotaan. No, on aika suojainen paikka kumminkin tossa. Huomenta. Ukkosen jäljellä vähän säätyyppi muutti. Nyt on pikkasen raikkaampaa, mutta siirryin tähän sisälle kokkailemaan. Aamupalalla siis. Näistä aina haaveilee, että pääsi joskus testaamaan, mutta on taas huikean näköinen paikka. Huhhuh. Vaihtoehto olisi ollut tosta mennä ylös, mutta en lähde kiipeen, niin pistetään backrafti tulille. Katsotaan miten se ilma pysyy. Näin se matka jatkuu. Voin kyllä suositella Routasenjoenkin reittiä. On hieno. Okei, on aika haastava, mutta päästään kyllä korkealle. Hienon näköistä. On tää jylhää tämmöstä. Ruokatauko. Tässä jossain Routasen kurun, siinä kun se polun varressa tämmönen pikkainen lampare, niin siinä. Lounana tänne spicy nuudelit. Uhka vai mahdollisuus? Onpa komea tupa tää. Routanen. Harmi ei oo autiotupa vaan.
On kyllä idyllinen paikka kalasta. Vieläkö tulisi kalaa? Ja upea mesta. Huomenta, huomenta. Reissu jatkuu taas. Viime yön yöpymispaikkakin oli tämmössä ihan makeassa, eipä tullut päiviteltyä. Nyt on jo leiri melkein purettu, mutta hienosti tässä pienen järven rannalla eipä tullut mitään kalaa tosta. Nyt lähdetään sitten Isorovijärveä kohden. Isorovijärveä kohti ollaan menossa. Laitetaan tämmönen pieni patikka tähän alkuun. 3-4 kilsaa matkaa siihen. Ja ihan näitä pienempiä lampareita ei jaksa mennä backcraftille. Niin, kävellään sinne ja sit siitä mennään. Katsellaan minkälaista keliä siellä on. Että päästäisikö se Isorovijärve yli siitä jostain sitten. Täällä ylhäällä vähän tuulee. Aletaan lähestyä tuota Rovijärveä. Tai sen niitä Ekojalahtia, mitä se nyt olikaan siinä. Toivottavasti siellä ei tuulisi ihan näin paljon, mutta tää jotenkin näyttää, että mulla voisi käydä kauhea tuuri ja taas jopa myötätuuli, että sehän ehtii tietysti kääntyä tässä vielä ennen kuin pääsen vesille, mutta nyt jotenkin näyttää sen puolesta kyllä hyvältä, mutta se näyttää siellä Rovijärvellä sen, että miten paha tuuli siellä on, että pystyykö sinne menemään. Ja nyt ollaan tässä Isorovijärven. Siellä on joku semmonen sivuhaara. Oliko Pikkurovijärvi tai joku vai Hirvihaara, en tiedä, mutta joku semmonen tämmönen suippo. Tuuli näyttäisi olevan hyvä vielä, niin nyt hyödynnetään se. Sitten katsotaan Rovijärvellä, että onko se liian kova.
Ei mitään haju kauan tässä pumpus kestää virta, mutta en ole joutunut vielä kertaakaan lataamaan sitä, että kyllä se nyt ainakin sitten joku sen kerran kestää. Että nyt se voi olla, että nyt se sitten hyytyy. Mutta
Mä olen miettinyt tossahan on tosissaan reikä tuolla. Mut mä en ole ihan varma, että onko se niinku sit kumminkin toi pohja sauma, mikä on reikä. Et se ei olisikaan toi pontonisauma, mutta on tietysti kauhean kivaa, että se jostain vuotaa. Niin. Mut mennään rantoja pitkin, jos se mossahtaa, niin ei ole pitkä matka uida rantaa. Taitaa olla rovipää tuolla edessä. Kyllä tää näppärästi menee tällä nyt myötätuuleen. Kiva lillu. Vähän on jo siinä, että katsotaan miten toi iso Rovijärvi, että onko siinä liikaa aaltoa. Mutta toisaalta rantoja pitkin. Iso-Rovijärvellä ollaan. Sitä on tultu melkein yli ja nyt lähdetään hakemaan tuolta edestäpäin ihan leiripaikkaa ja jäädään siihen. Huomaa kun tullaan tänne vähän suositummille alueelle, niin tämähän on ihan ruuhkaa. Tuolla on ihan kunnon telttakylä tossa Rovijärven tossa laidalla. Ja telttoja ja kalastajia ja tää on vissiin sitä suositumpaa aluetta. Et melkein itse sanoin, että kivempi tuolta Nellimin päästä on lähteä. Siellä ei oo kyllä ruuhkaa. Tietysti tästä on helpompi tulla tästä Sevettijärveltä. Ei nyt joudu itekin tänne tulemaan. Mutta kivaahan tääkin on nähdä. Vähän meinas olla liian kova jo keli meikäläisen paatille. Tuommoinen ikävä risti aallokko vielä. Mutta Iso-Rovijärven yli päästiin. Laitetaan leiri tohon noin. Ja kellohan ei paljon mitään vielä, mutta eipä mun tässä mikään kiirekään ole. Nyt on siis tiistai-päivä, niin mulla on tässä nyt pari päivää aikaa mennä tonne. Parisen päivää aikaa mennä nyt sit tonne Sevettijärvelle ja sitten Sevettijärveltä keksiä kyyti sinne Nellimiin. Eli eikä tohon riippari tohon takana puihin tai näihin tässä, mitkä tässä nyt on. Ja sit kalastellaan vähän. Siinähän se taas ois. Ihan kivalla paikalla. Sitten vähän kalastelemaan, jos saisikin jotain pannulle.
Kaikkea ne keksi. Tässä oikein tulipesä ja kaikki. Ja piippu. Aika makea. Huomenta taas. Aamupala. Mysliä, ruisleipää ja kahvia. Nyt on keskiviikkopäivä. Tää oikein tarkasti. Keskiviikko joo. Tässä Isoravijärven kupeessa. Todella tuulinen päivä. Ihan hyvä, että tulin eilen toi Isoravijärven yli. Tänään ei olisi ollut siihen varmaan tuolla mun purkilla mahkuja. Nyt lähdetään sitten tonne Tuulijärven suuntaan, että katsotaan miten siellä tuulee. Että vai meneekö kävelyhommiksi. Eikä tänään varmaan tarkoitus mennä siitä Tuulijärven joko yli tai sitten kiertää, jos on tämmönen tuuli siihen, jos se osuu samanlainen tuuli siihen. Niin. Ja sitten sinne Sollomusjärven lähettyville jonnekin. Ja sitten huomenna siitä sitten kävelään Sevettijärvelle ja ihmettelee loppumatkaa. Tämmönen pläni. No niin, kamat alkaa olla pakattuna tässä Isoravijärveltä. Kohta suunta sinne Tuulijärvelle. Tämmönen nopea vessavinkki. En muista miltä kanavalta bongasin, mutta jaetaan, on hyvä toimiva. Oliko jopa TikTokista joku naisihminen, mutta en kyllä muista kuka. Mutta tämmönen. Ei otatkaan täältä puolta vessapaperia, vaan sisältä se pahvi pois ja sitten tätä voi vaan vetää täältä. Eikä sit sä voit koko reissun pitää sitä täällä Ikea-pussissa. Tai siis tämmössä. Toimii. Kiitos vinkistä kuka olikaan. Kuka tänne aikaisemmin ja nyt niille 15 kuka tänne saakka jakson katsoa videota. Te saatte vinkin. Faktahan on, että videota katsotaan noin 5 minuuttia keskiarvoa. Sollomusjärveä kohti mennään. Ollaan tässä lounaalla. Tuulijärvi siis ylitetty ja oli kyllä nimensä veronen. Nyt on aika hyvä puhuri, niin siitä. Vaikka tulin kapeammasta kohdasta yli, niin kyllä aika hyvin puosas. Mutta ei se mitään. Nyt jatketaan. Nyt mennään varmaan polkuja pitkin, että tässä on sen verran lyhyt. Näin tuossa pari kanssaretkeilijää, niin tuossa onkin Sollomusjärvellä on autiotupa, että täytyy vähän miettiä, että jos mä en tietysti tule kattoneeksi niin tarkkaan heidän karttaa, että missä kohtaa se on, mutta ehkä tossa nyt polut vie sinne tuolle, niin jos menis vaikka sinne. Sollomusjärven autiotuvalle päästy. Tuossa käy kyllä Sollomusjärven autiotuva. No anyway. Sollomusjärvi on tuossa vieressä. Ja tästä sitten, nyt on siis keskiviikko, tästä sitten huomenna tonne Sevettijärvelle. Todella kova tuuli, että tänään ei backrafteilty muuta kuin Tuulijärven yli tultiin ja se oli kyllä riittävä. Sollomusjärven autiotuvalla ollaan tosissaan. Todella tuulinen päivä, niin tänään mentiin aika lailla vaan patikkaa. Tuulijärven yli just uskalsi tulla. Ja no näitä nyt tavallaan olisi voinut tulla kyllä backraftilläkin, koska olisi ollut myötäinen, mutta toi tuli aika hyvin, tuossa oli hyviä polkuja, niin mikäs siinä taulustellessa. Siinä näki vähän muitakin retkeilijöitä ja itse asiassa mä en tiennyt edes, että tässä Sollomusjärvellä on tupa, niin
Niin siinä muutama retkeilijä kertoikin, että tässä on tupa, niin sitten näytti kartasta, että missä se on. Löytyikin. Että kiitos vaan, jos nyt kauhealla säkällä näette näitä, niin näette videota, niin kiitos vaan. Siinä oli muutama isä ja tytär ja sitten oli tämä vanhempi herra backcraftilla hänkin ja kalakamat mukana ja menossa vasta retkelle. Nyt on siinä jauhelihat tulossa ja tuvassa ei toistaiseksi ole ketään. Tämähän on tämmönen, onko nyt semekurtta tai sitten tuosta Sevettijärveltä, niin monet tulee tähän joko ekaksi yöksi tai sitten käyvät tässä päivällä. Tästä on varmaan se 10 kilsaa tuohon Sevettijärvelle, niin huomenna sitten sinne. Ja sitten tämä mun sekoilu jatkuu, tai toivottavasti sekoilu ei enää jatku. Siitä Sevettijärveltä sitten pitäisi päästä jollain kyydillä Ivaloon ja siitä sitten sinne Nellimiin hakee auto. Et todennäköisesti mä teen niin, että mä luulen, että niitä menee aamuisin vaan niitä busseja. Niin huomenna mä selvittelen asiaa ja sitten perjantai-aamubussiin yritän päästä. Että se on sit jos niitä ei kulje, niin sitten ihmetellään lisää. Sitten mennään peukalokyydillä. No, tää on ollut kyllä kunnon sekoilureissu, mutta tämmöisiä nää on. Aina tapahtuu. Mutta ei mitään, tää on viimeinen yö nyt metässä. Toivottavasti. Et varmaan sitten Sevettijärvelle jään yöksi, otan siitä, toivottavasti siitä on, voisi kuvitella, että jotain mökkejä tai majoitusta siitä löytyy läheltä, niin etin semmosen. Tai sitten vedetään riippumatta, jos ei muuta, niin nukutaan sitten jossain tien varressa. Et on tää tänäänkin porukkaa käynyt, joka päivä varmaan nyt käynyt porukkaa kyllä, että mikäs nyt on? 3.1.7. Tänään ollut ja eilen ja joka päivä tässä on käynyt kyllä porukkaa. Että varmaan voi tullakin vielä porukkaa, mutta ei se mitään, tänne nyt mahtuu hyöppi. Huomenta vaan. Aamukahvit vielä tästä Solmusjärven tuvalta ja vaellus alkaa olla mun osalta paketissa. Tästä vielä Sevettijärvelle ja sitten se on siinä, mutta näinhän se on, että muistot syntyy näistä sekoiluista ja kokemuksista ja totta kai hienoista paikoista. Onhan tässä nähty vaikka mitä, mutta näinhän se menee. Että eipä siinä muuta perinteisin sanoin. Näihin kuvia tunnelmiin. Ja niitähän riittää.